Moikka ihana äiti! Tehdään yhdessä alkulämmittely ja aloitetaan se sillä tavalla, että tehdään syvä hengitys. Eli tuo toinen käsi sinne vatsan päälle ja toinen siihen rintakehän päälle ja hengitä syvään sisään. Niin että vatsa liikkuu ja puhalla ulos. Tee muutama kerta omassa tahdissa ja syvällä hengityksellä muistuta itseäsi aina siitä, että teet kehollesi jotain tosi hyvää ja myöskin siitä motivaatiosta, että minkä takia me ollaan treenaamassa. Me ollaan treenaamassa antaaksemme meidän keholle ja mielelle hyvää monella tavalla ja hyvää energiaa ja jaksamista tähän päivään. Tehdään vielä yksi hengitys ja sen jälkeen jatketaan treeniä. Syvä sisään, hengitä sinne vatsan alaosaan asti ja puhalla ulos. Hyvä. Laske kädet alas ja pyöritä hartiat ympäri. Tee iso ympyrä edestä taakse. Ihanaa. Alkaa veri kiertään siellä yläkropassa. Tulee hyvä olo, jos on tosi jumissa, niin sit saattaa alkaa vaikka vähän huippaamaan. Sitten otetaan pikkusen iisisti. Ja toinen suunta takaa eteen. Pikkuhiljaa voit tehdä isompaa ympyrää. Tunnustella, miltä tuntuu tänään siellä yläkropassa. Hyvä. Tehdään vielä isompi ympyrä. Molemmat kädet edestä taakse. Edestä taakse. Edestä taakse. Hyvä. Ja vaihdetaan suunta. Tehdään takaa eteen. Pidä keskikroppa koko ajan hyvin hallittuna. Tuki keskivartalossa ja kerran vielä takaa eteen. Hyvä. Sitten vähän haastavampi, eli toinen käsi eteen ja toinen taakse. Vaihdetaan suuntaa. Toinen tekee eteenpäin ympyrää ja toinen taaksepäin ympyrää. Ja vaihdetaan vielä suuntaa. Voit ottaa vähän vaikka lisää vauhtia siihen. Keskikropassa pysyy hyvä tuki. Kerran vielä suunnan vaihto. Yes. Mahtavaa. Hyvä. Sitten voit pikkusen ravistella ja mennään istuun sinne lattialle ja seuraava liike on se, että noustaan sieltä ilman käsiä ylös. Ja sitten taas mennään alas, voit vaikka suoristaa jalat välissä ja noustaan sieltä ylös. Jos tuntuu tosi hankalalta, niin ilman muuta voit ottaa sinne kädet apuun, jos ei siellä sitä tukea ja voimaa kovin paljon ole, mutta sen takia me just sitä treenaillaankin. Vielä muutama kerta. Vähän eri puolelta ylös ilman käsiä. Saadaan hyvin lämpöä sinne koko kroppaa. Ja sit jäädään ylös. Yes. Tuodaan kädet siihen lantiolle ja tehdään kumarrus sinne eteen. Eli hyvää huomenta liike. Saadaan vähän takaketjua lämmiteltyä. Eli sinne reiden takaosiin asti. Vähän tuntumaa. Jos on takareidit kovin taipuvaiset kireydelle, niin tää saattaa tuntua. Eli varovasti alkuun tehdään vähän pienempää liikettä ja sit voidaan vähän isontaa ja mennä pikkusen alemmas. Tehdään vielä kaksi. Ja vielä vika. Yes, hyvä. Ravistusta jalkoihin ja sen jälkeen otetaan kädet ylös ja iso ympyrä. Ympyrä alhaalta ylös. Keskivartalo hallittuna ja koko kroppa kiertää. Iso ympyrä alhaalta ylös. Kerran vielä näin päin. Jäädään sinne ylös ja vaihdetaan suuntaa. Iso ympyrä. Yes. Ja tehdään vielä kaksi ympyrää. Viimeinen. Ja hyvä. Sitten voit vähän taas ravistaa ja shake yläkroppa, alakroppa ja otetaan sinne pieni painonsiirto jalkoihin. Pieni painonsiirto puolelta toiselle. Nää käsien olla rentona. Pieni painonsiirto. Ja sitten aletaan ottaa vähän niitä käsiä mukaan, eli kiertään sieltä ja työntään puolelta toiselle. Pieni työntö. Ja sit vähän muuttuu, työnnetäänkin sinne yläviistoon. Pieni työntö.
ihan koko kroppa saa tässäkin vähän lämmittelyä. Hyvä. Vielä. Työnnä vielä keskeltä sivusuunnassa. Keskeltä sivusuunnassa. Hyvä. Ja sitten vielä kerran ylös. Yläviistoon. Yläviistoon. Anna katseen seurata kättä. Pidä keskivartalo kontrolloituna. Muutama vielä. Muutama vielä. Hyvä. Kerta molemmat puolet. Ja se oli siinä. Taas vähän ravistusta sinne. Ravistusta. Hyvä. Ja sitten me ollaan valmiita aloittaa treeni. Pieni lämpö päällä kehossa ja tuntuu hyvältä. Yes.